Get ready with Laku! Suomeen lanseerataan nyt uusi merkki, jonka nimi on Laku. Ja tää on 100% vegaaninen. Ja ne on lähettänyt mulle nyt vähän niiden tuotteita, jotta mä saisin kokeilla niitä. Ja let me share with you guys. On 9 eri serumia. 9 eri serumuja. Ennen kuin laittaa kaiken meikin naamaan, niin on niin tärkeää tehdä skincare. Tää on näistä 9 serumista mun lempiserumi. Tää nimi on Princess Serum. Se sen takia, että tää tuoksuu marshmallowlta ja että tää on pinkki. Sen takia, että siinä lukee prinsessa. No ei oo oikeesti, mutta niinku te ette tajuu, kuin pehmeäksi tää jättää ihon. Niinku kattokaa, mä laitan yhden pompun ja se riittää niinku koko mun pannalle. Tää on niin hyvä. Tässä on ihan tosi paljon proteiinia, jotka pehmeyttää ja kosteuttaa ihoa. Ja sen päälle tää on literally tehty siihen tarkoitukseen, että tää olisi meikin alla, koska tää on niin kosteuttava ja tää tekee semmoisen niin tasaisen basein sun meikillä. Mun toinen lemppari tälleen aamulla on tää Ice Awake Serum ja tää on niin hyvä. Tää on niin herättävä ja tää on niin silleen niinku antaa energiaa takas mun naamaan. Acne Control Serum. Tää on oikeesti ihan best. Vaikka sulla ei ois acne, niin tää preventtaa, että sä et saa acne tai niinku muutenkaan mitään hirveitä finnejä naamaan. Ja siis mulla ei oo acne, mutta se on just se, että se auttaa näiden finneen kanssa. Joten my 3 favorites. Favorite, Princess Serum. Sitten Ice Awake Serum ja sitten Acne Control Serum. Nämä serumit on siitä ihan tosi hyviä, että nämä kaikki sopeutuu meikin alle ja näitä voi kaikki niinku sille sekoittaa keskenään. Okei, katsotaan miten tää foundation levittyy näiden serumien päälle. What the? Oh my freaking god, kattokaa! Tää levittäytyy niin tasaisesti. Okei, tää oli 10/10. Literally 10/10. Mä en oo ennen kokeillut tätä niinku meikin alla. Mä oon laittanut tätä päälle ennen kuin mä oon mennyt nukkumaan, mutta tämähän toimi ihan sika hyvin. Tiedättekö ne jotkut serumit, mitkä laittaa niinku meikin alle, ja se vaan ei ollenkaan toimi. Niinku siitä tulee patchia, siihen tulee niinku silleen, että siitä lähtee niinku irti sitä meikkiä, se meikki ei niinku jää kiinni siihen ihoon. Mut niinku kattokaa tätä! Tää on ihan sika hyvä! Me julkaistiin meidän podcast eilen Anaisin kanssa, Double Trouble. Ja mä oon niin kiitollinen kaikista tuesta, mitä te olette lähettäneet. Se on niin kilttiä ja se oikeasti tarkoittaa koko maailman. Niin se oli ihan sika pelottavaa. Storytime siitä oli, että mä olin treeneissä ja me yritettiin saada se toimia. Anais istuu siellä niinku yleisössä ja mä treenaan ja yhtäkkiä äis vaan kattoo mais. Ja sit mä olin silleen, että häh? Ja se oli silleen, se toimii. Ja sit mä olin silleen, oh my freaking god. Ja sit se oli ulkona. Tänään mä ajattelin, että mä oon ilman maskaaraa, koska mä haluaisin antaa mun frantseen vähän levätä. Mutta siis tää on Makeup Look 10/10 ja oikeesti mun mielestä hyvä meikkilykki on ihan 100% vaan kiinni siitä baseista. Kiitos Laku, niin mä sain ihan tosi ihanan glowy ja energized basein. Joten menkää sisään Lakuun nettisivulle, mä laitan linkin tähän yläpuolelle. Kattokaa sieltä ja valitkaa omat lempparit. With babes kids, että te katoitte.